on tullut tekemään ilmoituksen Shadow the Hedgehog on vitun paska äly ja kusee mun vittuun. Aivan oikein hän otti kätensä pois hänestä, kun hän kumartui ja hän näin vitun vaimoni. Ja hän sanoi, että hänen juomansa oli sairas. Ja sanoin, että se on inhottavaa. Joten teen puhelun twitter.com-sivustollani. Huuda siili, sinulla on pieni muna. Se on tän Saksan pähkinän kokoinen, paitsi paljon pienempi. Ja tiedätkö mitä? Tässä on miltä Domini näyttää. Ha ha ha. Aivan oikein kulta. Kaikki puhdasta, ei viikkejä, ei tyynyjä. Katso tuota, se näyttää kahdelta pallolta pommissa. Yskä. Hän pani vaimoni, joten arvaa mitä. Aion nussia maapalloa. Niin, tää on mitä saat. Superlaserpisseni. Paitsi että en aio kusta maahan, aion mennä korkeammalle. Minä kusen kuuhun. Mitä pidät siitä, Obama? Kusin kuuhun, sinä idiootti. Sulla on 23 tuntia ennen kuin pissaventtiilit osuvat lattiaan. Vittu maa, nyt pois minun vitus ennen kuin mä astun kakkaasi.